Jeesus rupesi taas opastamaan järven rannalla. Hänen ympärillä keräytyi niinää ja rahvasta, jotta hänen piti astua veneheen. Hän istui järvellä veneessä, ja rahvasjoukko oli rannalla. Hän opasti heillä monenmoisia asioja peittopakinoilla. Hän pakasi heillä näin. Kulkua, mies läksi kylmää. Konsa hän kylvi, niin sattui niin, jotta eröhät siemenet tipahetti tien varteen, tai linnut tulti tai syöti jyvät. Toiset siemenet kirvotti kivisehmoa, missä oli vain vähän multua. Ruttosehne nousti horahalla, sen takia siinä ei ollut paksua multua. Ka konsa päiväni nousi, se puahta orahat, tai ne kuivettiin, kun niillä ei ollut kunnon juuria. Eröhät siemenistä kirvotti ohtajaisikkoa. Nohtajaiset kasvetti tai tupehutetti orahat, eikä ne annettu elua. Ka osa siemenistä kirposi hyvää mua, niin nousti orahalla, kasvetti tai annetti elua, mi 30, mi 60, mi 100 jyvää. Siitä Iisus sanoi heillä, kellä on korvat, millä kuulla, se kuulkaa. Koska Iisus jäi yksin, niin 12 opastettavaa tai muut hänen kerran olijat ruvetti kyselemään häneltä tästä peittopakinasta. Hän sanoi heillä, teillä on annettu tietyä Jumalan valtakunnan peitossa pietyt asiat, a noilla ulkopuolisilla kaikesta paessa vain peittopakinoilla. Sen tähyy kasuta silmillä, eikä nähä, kuunnella korvilla, vain ei kuulla, eikä malteta. Muiden hyö käännyttäisi Jumalan puoleen, tai heidän riehät prostittaisi heillä. Siitä Iisus sanoi heille, ettäkö työ malta tätä peittopakinoa? Mitenpä työka niin voitta malttua muita peittopakinoja? Kylväjä kylvää Jumalan sanan. Tien viereen kylvetty siemen tarkoittaa niitä ihmisiä, ket kuulla sana, vain samassa kasjo saatana tuloo tai tempaa pois heidän sydämeen kylvetyn sanan. Kylvö kivisehmoa tarkoittaa niitä ihmisiä, ket sanan kuultua otetaan se heti ilomielin vastaan. No kun heissä ei ole juurta, heidän usko kestää vain rupeamaan. Kun se heitä ruveta hajelomaan tai ahistamaan sanan tähän, niin hyö sillä kertoa jätetään se. Toiset taas ollaan niin kuin ohtajaisikko kylvetty siemen. Hyö kuulla Jumalan sana, ka tämän maailman huolet, pohasvon mainitukset, tai muut himot päässä valtaa hän sydämissä, tai tupehutetaan sana, tai se ei anna elua. Kylvä hyvä maa tarkoittaa niitä ihmisiä, ket kuulla Jumalan sanan, tai otetaan se vastaan. Nämä ihmiset annetaan elua, ken 30, ken 60, ken 100 jyvää.